Älä Sami. Mä en oo oikeesti niin paha ihmi, kiitos. Sininen, kuka vittu sitä tilasi? Mennään! Sami, laita äkkiä, niin on hyvä. Laita äkkiä, niin on hyvä. Ei vittu, sä haiset pyrkkiä. Laita joku. Joja ei ole mun vuoro täällä tänään. Väärä väri. Mä oon sitä sinistä. Ihme paskaa. Musta oikeesti mä paskaa ihan vitusti. Mä oon vaikka parsaa, ei se mulle niin justiis. Tää on ihan kaikki pyrkiksen vika sitten varmaan. Mitä? Mistä syystä? Siitä sait senkin kana. Joo, ja kana! Väärä väri vittu. Ihan hyvä väri mun mielestä. Näytä onko siellä mitään. Juu, mä näytän. Ota sekin. Mä olin lakki jossa. Noin. Nautin nakista, saatana. Vittu, meillä se tukehtuu nakkiin, saatana. Yhdet rupee vittu hirnumaan. Niin. Nois. Ei käyni! Jaksa! Mä en jaksa! Mä en jaksa! Tuukka! Tuukka! Mitä vittua? Ei, se oli mun. Perse reikä. Niin on. Se on ollut kipeänä. Mitä vittu? Mua enemmän häiritsee, että miksi toi tuli tommosella innolla? No vittu, saman verran saa kuitenkin. Mutta niinpä saa pylkäskin. Matkaa. Ihmeessä kasutina voisi mennä paskaa. Mulla oli hyvä käsi ja kato paljon se on vittu hankistunut sinne korteen. Mullakin oli hyvä käsi, mutta se katosi 11 vuotta sitten. Au, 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 au. Jumalauta. Siis se niinku, sä ajoit ton suoraan lapaa ton jutun. Joo, ja mitä ei enää oo? Ai, ai. Oi, jaksa vittu. Ei vittu, mun naama halkee. Ei vittutinen saapana. Eikö sulla kyllä vetää top deckiä vittu. Ei saatana. Ja käy. Ei saatana. Käy. Niin muuten käy. Ei haittaa. Ei haittaa. Kyllä humahti. Kyllä käy. Eikö sä tuukka kiva pevi? Onko? Mikä on mennä tosta kellistä? Mih? Tuukka, taisi joutunut nostaa, jos et ois heittänyt. Ootko ihan varma tästä? Mä oon ihan vitun varma. Tuu vetää sua lättyä, jos on niin kärsi. Varmaa, että älä laita. Tuu vetää sua lättyä, jos on kärsi. Kiitos. Heipa. Onks sä ihan varma tästä, kun tää et voi päättää sen, niin sit mä olin sen, et en mä ookaan niin varma. Ei jos Juhi saanut suklaata syötyä vittu hetkeen, jos... Onko sillä punaan? Ei mitään paineita. Tiedät mitä tapahtuu? Mitä vittu? Ei ollut paineita. Mikä vittu tää nyt on? Ei se ollut paineita. Kiva peli. Taksikoiti oikein. Ei käy! Perse. Se on aika likas. Ei se mitään, kun se pääsee kiertämään. Saatana mun. Miten joku voi kikkua määrystään? Sitä mäkin mietin. Mä saan yhden saatanan monta kentää sitä vitun Juhin syömisestä. Jos toi on hiljasta syömistä, niin mä en vittu halua tietää, mikä on kova äänistä. Ihan sama juttu. Tääkin menee YouTubeen. Loistavaa. Älä. Sami, sä tiedät kyllä. Kyllä mä tiedän. Oot lihava. Sen sitä saa, kun maistuttaa niin saatana pahoin.
Mikä voice crack, saatana. Ei